Veli, herää! Okei. Mennään keittiöön. Tää on miestä. Au! Hei! Mitä sä siinä sekoilet? Auts. Mennään. Au. Mitä sä otat? Luun. Joo, mäkin otan. Otetaan ne täältä. Nämä oli näitä, jotka ostettiin siinä marinaadissa. Tosi hyviä. Joo, ostaa niitä toista. Mä heitän paketin roskiin. Joo. Eli nyt. Oot sä saanut sieltä kaikki maut? Joo, on. Niitä voi joskus toistakin. Niitä olisi tälleen luina. Niitä olisi syödä joskus. Joo. Mennäänkö kauppaan? En mä tiedä, meillä on aika paljon ruokaa. No, mennään kuitenkin. Kävelee ja sitten otetaan rahat mukaan, jos nähdään kaupassa jotain. Voidaan ostaa tavaroita. Joo, mennään. Siis mä otan rahat. Odotas siinä. Joo. Niin. Ai joo. Noin, mennään. Oi. Nyt pitää kävellä rauhassa. Täällä on kauheasti leskiviidakkoa. Hei, ketä te ootte? Niin, just. Olemme kerjäläisiä. Niin juuri, meitä ei ole rahaa. Okei, mä voin antaa teille pikkasen. Odottakas. Tossa. Voi kiitos! No, eipä se tässä mitään. Mennään kotiin. Muuten, meidänhän piti käydä kaupassa. Ei pitänyt. Meillä on paljon ruokaa. Hupsis. Jos me näimme jotain. Miksi me ansimme ylipäätään heille rahaa? En mä tiedä. No varmaan siksi, koska ne kerjäs. Tai ne haluaa. Mä haluan lähteä kauppaan. Meillä on ihan tarpeeksi ruokaa. Okei. No niin. Mitä tehtäis? Auts. Minä tiedän. Minä katson, että tuliko puhelimeen viestejä. Tai soitko? Juu, ei tullut. Miksi et ottanut puhelinta mukaan? No huvin vuoksi. Otetaan välipalaa. Okei. Otetaan marjoja. Minne veli lähti? No joo, ihan sama. Täytyy jatkaa matkaa. Mitä tekiskää? No, veli taas lähtee taas. Missä mä kävin, niin mä oon vessassa. Okei. Aina tekee jotain tollasia ihmeellisiä temppuja. Oo. No niin, tulin veskistä. Joo. Hei. Kutsuisitko ne kerjäläiset meille teelle? Okei, jos ne vielä on siinä. Joo. Mä menen. Hei, tulisitteko meille teelle? Olitteko te aivan varmoja, ettei te ole myrkytettyä? No ei ole. Emme mitään sadisteja ole. Annoittehan te meille rahaa. Uskon. Jos äiti Tulkaa perässä. sanoo. Siis iso sisko. No niin, tulkaa nyt.
Rahat voitte jättää tähän. Tässä on kakkua. Muistakaa, että ne on meidän. Niin muistetaankin. Oh. Tulkaa nyt pöytään. Okei. Voit laittaa hatun pois. Minäkin tulen. Ettei pelkät kerjalaiset. Ja sitten valtakunta. Minä voin viedä laukkunne tuonne eteiseen. No niin, otetaan kakkua. Joo. Jos siihen tulisi siihen eteen tehty. Niin kuin siitä. Kiitos kamalasti. Niin, on hyvä. Joo. Kiitos kamalasti. Meidän on lähdettävä. Tässä on teille vielä pienoinen lahja. Ovatko se kotona vasta? Joo. Hei hei. Oli mukavaa saada vieraita, mutta nyt mennään nukkumaan. Huomenna taas uudet seikkailut. Veli, herää! Okei. Nyt mennään keittiöön. Tää on miestä. Au! Hei, mitä sä sein sekoilet? Auts. Mennään. Au. Mitä sä otat? Luun. Joo, mäkin otan. Otetaan ne täältä. Nämä oli näitä, jotka ostettiin siinä marinaadissa. Tosi hyviä. Joo, ostaa niitä toista. Mä heitän paketin roskiin. Joo. Eli nyt. Oot sä saanut sieltä kaikki maut? Joo, on. Niitä voi joskus toistakin. Niitä olisi tälleen luina. Niitä olisi syödä joskus. Joo. Mennäänkö kauppaan? En mä tiedä, meillä on aika paljon ruokaa. No, mennään kuitenkin. Kävelee ja sitten otetaan rahat mukaan, jos nähdään kaupassa jotain. Voidaan ostaa tavaroita. Joo, mennään. Siis mä otan rahat. Odotas siinä. Joo. Niin. Ai joo. Noin, mennään. Oi. Nyt pitää kävellä rauhassa. Täällä on kauheasti leskiviidakkoa. Hei, ketä te ootte? Niin, just. Olemme kerjäläisiä. Niin juuri, meitä ei ole rahaa. Okei, mä voin antaa teille pikkasen. Odottakas. Tossa. Voi kiitos! No, eipä se tässä mitään. Mennään kotiin. Muuten, meidänhän piti käydä kaupassa. Ei pitänyt. Meillä on paljon ruokaa. Hupsis. Jos me näimme jotain. Miksi me ansimme ylipäätään heille rahaa? En mä tiedä. No varmaan siksi, koska ne kerjäs. Tai ne haluaa. Mä haluan lähteä kauppaan. Meillä on ihan tarpeeksi ruokaa. Okei. No niin. Mitä tehtäis? Auts. Minä tiedän. Minä katson, että tuliko puhelimeen viestejä. Tai soitko?
Juu, ei tullut. Miksi et ottanut puhelinta mukaan? No huvin vuoksi. Otetaan välipalaa. Okei. Otetaan marjoja. Ai. Minne veli lähti? No joo, ihan sama. Täytyy jatkaa matkaa. Mitä tekiskää? No, veli taisi lähteä taas. Missä mä kävin, niin mä oon vessassa. Okei. Aina tekee jotain tollasia ihmeellisiä temppuja. Oo. No, ei tuli veskistä. Joo. Hei. Kutsuisitko ne kerjäläiset meille teelle? Okei, jos ne vielä on siinä. Joo. Mä menen. Hei, tulisitteko meille teelle? Olitteko te aivan varmoja, ettei te ole myrkytettyä? No ei ole. Emme mitään sadisteja ole. Annoittehan te meille rahaa. Uskon. Jos äiti Tulkaa perässä. sanoo. Siis iso sisko. No niin, tulkaa nyt. Rahat voitte jättää tähän. Tässä on kakkua. Muistakaa, että ne on meidän. Niin muistetaankin. Tulkaa nyt pöytään. Okei. Voit laittaa hatun pois. Minäkin luen. Ettei pelkät kerjalaiset. Iäjäisten valtakunta. Minä voin viedä laukkunne tuonne eteiseen. Varovasti. No niin, otetaan kakkua. Joo. Jos siihen tulisi tällaiseen eteen tehty. Niin kuin kiitos. Kiitos kamalasti. Niin, on hyvä. Joo. Kiitos kamalasti. Meidän on lähdettävä. Tässä on teille vielä pienoinen lahja. Ovatko se kotona vasta? Joo. Hei hei. Oli mukavaa saada vieraita, mutta nyt mennään nukkumaan. Huomenna taas uudet seikkailut.